Sokussatainen. No niin, 3. Sitten siitä lähtee alkuun. Ai niin sä otat oikein... Sä otat oikein video. Tää on dokumentti, tää menee Ylelle. Noniin. Ota siitä vitun lutkaa. Nonni. Kato äsken kun otin Jätkä, mitä vittua? Kuule poika! No niin, täällä ei näy vittu mitään, kun on niin pimiää. Pistä valo päälle. Täällä ollaan Helsingissä. Nyt ollaan Helsingissä. Helsinki Fors. Ruoholahti. Haluatko lahja? Tyhjä pullo. Se on tyhjä. Mä join sen. Ollaan saatu hyttikortit. Hyttikortit on saatu. Tiedättekö miten tää vitu systeemi maksettiin tää Pelle TV pikkujoulut ja Jari synttärit? Ei mitään vitu hajua. Helppo. Tanssi alkaa vipattaa ja janottaa. Kuka tulee tosta about 20 sekunnin päästä? Soboteksi. Hän näkyy tuossa. Kuka siellä näkyy? Hymyile kameralle vittu juntti. Noniin. No vittu, en ota kuvata video, saatana sattaa screenshotin vittu rukkari. Nonni. Ketäs vittu runkkareita täällä asustelee? Noniin. Hei, jos runkkareita on Heti lähti. täältä kato. Heti lähti. Noniin. Vittu. Saatana amatöö, eiku ammattilainen vittu. Niin, sopu meidän vessassa ja äsken rullaa vetääks tää? Kato, ei se. Otti vaan vähän. Kato, nyt lähti. Ei vittu. Jeesus. Ja sitten Tekila Naamariin. 5 tähden ravintolassa ollaan täällä Viron risteilyllä. Täällä on tämmönen Tekila niminen juoma. En oo ikinä maistunut. Tosta 3 tää suola pitää ottaa näin ja sit pitää lipastaa ja kulauttaa ja mun varpalinen arvastus on kärsinyt. Niin. Nyt painosta niin. 10 senttiä mun varpaasta. mikä? Ei nää mun tikkaa. Okei. Ikinä vielä Oi. Eiks tän vittuakaan? Pelle TV vittu YouTube, satana vittu! Kuka tää runkkari on? Eikä sulla sopal? Piru Jäkö! Pelle TV 2, vittu, tilatkaa kanava. Herätys! Päivä 2 alkaa! Jääkö Subu nukkumaan? Subu ei nukkumaan. Siinä alkaa.
Tää ihme. Ei tullut. Kimi. Vittu mä valtaan sen. Siitä vähän rantaryssille. Jahas. Kuvia. Lähetä kuvia. Otetaan kuvia. Satana albatrossit vittu. Mä käyn vittu muualle pyörimään. On. Krapula meidän yllättää, mutta mä yllätin kuule krapulan. Vittu hyvin. Otetaan vaan yhdet. Kuva. Saatana 2. Minä. Eikä tullu tässä. Joo, Esa. Mäkin. 2 eikä tullu. Vittu. Mitäs ostoski? Vitusti kokista ja rommia. Meneekö sekaisin vai? Ei me. Ei me. Mä oon Esa. Tää on mun ensimmäinen juoma. Älä kuse. No niin, rullaa, vedä alas saatana juttu. No niin, Tartsani vittu alas sieltä. No niin vittu. Ei tarvitse auttaa. Ota sitä nakkia aina. Nakkia vittu ihana. Ei jumala. Punne sinne suuhun. Hyvä pala. Kiristät mun käsiarvaa ja niin huomenna et sä kassia yllä. Vittu Aatu. Me vois se mitään. Tuolla oli kalja jossain tuolla noin. Toivottavasti mahdollisimman pian. Termos. Mikä Dave 2? Tai Petri keikka. Taas jotain Aatu. Lompakko tyhjä, muna kipeä Nyt pidä ne tavarat ja hallussa. migreeni tulossa. Kato, kun kohta olet Täällä on patukkaa tarjolla, tulkaa syömään. Takaa sä olit teet maassa. Ah, mutta minun jäykkää. Otit semmosia välitaukoja. Ota huikka. Ota. Otapas kuva pois. Saat videolla. Ostaa video. Omme. Hei nyt saatana, me kenen rahoilla ne on ostettu? Firmaan kortilla. Onko tiukkaa? Mitä vittua? Tuli meille. Missä vaiheessa Miten tästä on? Saatiin toista video. Ei tää mikään video. No onhan vittu, siinä lukee rek vittu välkki. Jee, kännin päälle. Balls vittu! Haloo! Täällä on jättikassit teille tarjolla. Joo, ei mitään vittu, grab my balls ja niin vittu. Nyt Aatu turpa kiinni. Ei käy päinsä. Ei oo varra. Tuleeko sinä siivoamaan mitään? Minä tulen myös sinun päällesi tänne. Siivoamaan. Keuli! Mulla on kuvia. Tää tulee leveäkuljetus. Mulla lähti housut jalasta. Aatolla ollaan vielä karaoke. Karaoke poika, hei! Noniin. Filmi pyörii. Sua varten, baby. Hyvää yötä, Jami. Mennään nukkumaan kotiin.